tänään pelataan sitten Valtterin kanssa 2 hengen best ball, ei better ball, best ballhan se oli. Mä menen aina niissä sekaisin. Best ball, joo. Best balli. Tai en mä tiedä. Eli jokaiselta väylältä parempi niinku henkilökohtainen niinku tulos valitaan. Ja tasoitukset on käytössä vissiin 100-pintaisesti. Joo, täydet tasoitukset. Että meikäläisellä tasoitus on, en mä tiedä kiinnostaaks ketään, huitsin vissiin 13,5 tasoitus. Paljon valtsulla on ihan liian vähän. Mulla on 5. Vanha kunnon händerihuijari, ei vaan läppä. Hei, niinhän ne sanoo tuolla TikTokissa, koko ajan länkyttää kaikki, että mulla on liian matala händäri. Niin, just näin. Sitten kun mä tuun teidän kanssa pelaan tonne majoreille ja voitan teidät, niin te sanotte, että mulla on liian matala, niin mä en nyt tiedä kumpi se on. Että onko se liian korkea vai liian matala? Liian matala. Tuossa muuten VP uusi boksi. Aika nätinäköistä nurmaa Tulee. Mun mielestä tää menee niin, että Antti kärrää meidän joukkuetta, koska mulla on niin alhainen händäri, että tässä tiimikisassa ei niinku oikein pärjää. Sitten mulla on myös niin ylhäinen händäri, että ei pärjää noille scratcheille ja scratchikisoissa. Niin täällä nyt ollaan vaan seuraneitinä. Sitten jos tulee jotain rahaa, niin ne menee Antille ne rahat. Tää on mun niinku pelikirja tänne. Mä sanoin jo tähän, että mulla on vieläkin toi kylki ihan helvetin kipeä. Mä oon vetänyt 2 tonnia Panadolia tässä aamupalaksi, niin voi olla, että alkaa sattua tossa jossain vaiheessa aika pahasti, mutta katsotaan nyt miten menee. Että tulee hyvää päivää, täällä on kaunis keli. Kenttä näyttäisi olevan ihan tikkarissa. Miehet on tikkarissa. Kyllä. Tässä on kasvatettu vanbackia. Varmaan yksi parhaimpia kelejä tänä vuonna, ei edes blosaa paljon, niin on kiva pelaa. Tää Porkkala on aina paha, kun alkaa tuule. Itse asiassa meillä on hyvä tuuli, me aloitetaan täältä. Nyt kun ei tuule vielä, tässä on eniten vesiä nyt näillä väylillä. Sitten kun tuulee, niin mennään tonne metsään. Joo. No okei, on se tossa jo vähän, mutta kuitenkin hyvä tsäkä. Mutta ei mitään, hei, lähdetään kattoo tosta 10 väylältä. Ei kun siis, mikä väylä se on? 7 väylä. Mun mielestä 7. Nyt mä puhun ihan höpöä. Siis 6 väylä on se vaikea, mutta 7 väylä joo. Tuolla on seurattu siis 7 väylä. Mä en tiedä, mä höpöttelin tossa ihan omasta. Mun meni kello eli 10 aloitus sekaisin ja 7 väylä sekaisin. Mutta 7 väylä, kuunnelkaa mikä hiljaisuus. Ihan mieletön. Siis tiedätkö, niin harvoin sä pääset täällä pelaa näin rauhallisesti. Täällä ei siis tule yhtään. Ei tiedätkö yhtään. Tää aina blosaa hirveästi. Mä voin linkkaa tuohon kulmaan, niin kun mä pelasin ihan päin hemmettiin, niin siellä tuuli muuten. Varmaan 12 metriä sekunnissa. Mutta mitä meidän kello näyttää? Sen verran. 3 minuuttia. 3 minuuttia. Tässä kerkee vaikka käymään kebab-kioskilla. No, kyllä näyttää, tää vanback näyttää siltä, että on käyty ihan tarpeeksi. Niin ei tarvi enää, mutta mä en tiedä, onko täällä tullut vettä vaan, mutta onko täällä ollut kastellaitta päällä. Mutta hei, lähdetään. Hei, tykittelee. Nythän täällä kiva päästä ilman, että plosaa niin hemmetissä. Vai mitä, Valtteri? Mikä meininki sulla? Siis tosi hyvä meininki. Eikö se ole hyvä meininki? Tosi hyvä meininki. Mä otin täältä Leoni Goodiepäkistä tiin mulle valmiiksi ja nyt aletaan laittaa palloa tonne väylälle niin sanotusti. Niin ai että kuunnelkaa oikeesti. Mäkin sanon vielä, kuunnelkaa. Linnut laulaa. Nyt ei edes yksikään auto aja tuolla missään, niin ai. Siis tää on kyllä kermasta. Lähdetään tekemään hyvää päivät. Kyllä. Meidän ykkönen. Koitetaan silleen, että ei lähtisi mitään hirveätä snappihuukkia tai slicea. Hyvä on. Kyllä mä ton kuulee jotain. 2 metriä feidi oikealle. Vaikkei se hyvin osunut palloon, niin se oli suoraan. Ai että on hyvä. Oli muuten ihan mielettömän hyvä. Varmaan parhaita avauksia, mitä mä oon tässä väylällä avannut. Oikeesti. Tosta kulmaa yli. Jep. Herranen. Come on, tästä on hyvä aloittaa. Hyvä päivä. Mä sanoin jotain, että Antti kärrää tätä hommaa. Meillä on kyllä oikeesti Valtsukaan ihan mieletön fiilis. Se on heti ekasta lyönnistä lähtien ja Antti kärrää. No niin, meikäläinen on siellä kulmassa. Valtteri on tässä. Mä koitan lyödä rautanelkulla tästä eteenpäin. On hyvä. On hyvä. Aika hyvä. Mä oon kyllä tyytyväinen. On. Tyytyväinen näihin ekoihin lyönteihin. Come on.
Ei. Vamos. No niin, tässä pallohan on hyvin pelissä. On tästä vielä 3 hunttia, niin mä otan tollasen hybridin siihen, että saa parisataa pois. Ei haittaa vaikka kunhan pelissä, niin se on aina pääasia. Ei. Voi, mutta hei. Näin sattuu jokaiselle golfarille ja muuta kuin eteenpäin. Ei siinä kyllä voita niinku mitään, vaikka mä ottaisin spoonin tähän. Vai pitäisikö mun yrittää? Kyllä nyt ehkä kannattaa. No nyt se kannattaa. Mä sanoisin, että nyt. Eiks mennyt? Tosta seuraava tolpa Joo. Ja lipun myötäisestihan saa ottaa niin paljon kuin haluaa. Niin taaksepäin, jep. Joo. Niin kuin siitä leikkauskulmasta. Joo. Ei se mitään. Näitä sattuu. Pitää yrittää sit spoonilla nyt saada vähän lähemmän. Kato. Mut se ei mennyt veteen. 155. Nyt on liikaa rykimistä tässä mun lyönnissä, eikö se oo? Joo, vähän. 128 metriä. Se oli jo ysillä siihen. Eihän tosta flyeria tule, ei varmaan. Tuliko ehkä vähän flyeri? Saattaa olla, katsotaan. Joo, ehkä Kyllä taisi olla. vähän kuin parikymmentä metriä. Mä en tiedä, ne rullas aika hyvin, että rullaako ne sit tässäkin. Kyllä se varmaan. Stop. Aika pitkälle. Aika hyvin kyllä rulli. Joo. Mene. Kyllä nää rullii ihan hyvin. Putilla. Heittää lopussa ehkä vähän vasen. Tää on nyt tuplapokiputti, eiks niin? Joo. Kyllä rullii muuta. Mäkään en tiedä tästä, mutta tää näyttää aika suoralta, niin mä lähden kyllä vetämään tätä vähän niinku suoraan. Menee. Mut hyvät rullakebabit on kyllä, eikö se oo? Chanssin anto. Voki taitaa olla meille nyt paras tässä. Se oli boki multa. Mulla on tässä nyt 8 lähdössä. Teemu Selänteelle terveisiä. Paitsi et sekään ei mennyt. Kenes pelinumero on 9? Tämähän on niinku ihan raffigolfi meininkiä nyt. Nyt mä Näin! peilautin tätä just, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Eteenpäin. Hei, tippuuko nuo nikotiinipussit multa? En tiedä, mä kyllä mun mielestä mitään heittänyt tähän. Älkääpä jättäkö niitä. Mutta älkää jättäkö näitä nikotiinipusseja. Ei ne kyllä mun mielestä multa tippunut, koska mulla on kiekko tuolla. Niin, ei ne kyllä. Miten se voi olla? Toimistaan täällä myös roskapuskeja. Kyllä, muistakaa ihan oikeesti, no nikotiinipusseja, nuuskapusseja tai mitään muutakaan roskaa ei jätetä kentälle. Näkee liian usein, että on nuuskapusseja ja jopa kaljatölkkejä heitetään. Siinä on taas niinku vessapaperi jätetty tuohon. Miksi ihmiset? Miksi ihmiset? Ei näin. Ei, meillä on täällä arvokas luonto Suomessa. Älkää roskatko. No jos on just näin. Puhdas luonto, niin pidetään se puhtaana. Eikö tää ollut tää, mikä lyödään noiden puistojen yli? Joo, mutta jos ei riitä mitta, niin sit se on raffis. Ei se haittaa se raffi varmaan. Kunhan ei ole oikealla tuolla. Siellä on oikea vesi. Meneekö se läpi tuolta oikealla? No jos sä vedät tosta niinku koivuja ja ton puskakohtaan, niin siitä ehkä. Joo. Siinä on kyllä bunkkeri ottamassa vastaan. Mä yritän vetää tosta noitten pusikoiden yli. Ai vitsi, lähti slice. Vähän. Mihin se tuli alas? En mä tiedä. Mä kuulin vaan tömähdyksen. Tömähys kuuluu, mutta en mäkään nähnyt. Me ollaan jo niin vanhoja senileitä, että me ei edes nähdä mihin pallo tulee. Joo. Pitäisikö meidän molempia lähteä optikolle? Kyllä vois olla. Nyt voisi joku optikkoliike laittaa joku pieni sponssi. Mulla on ihan sama. Pikku myötätuuli alkoi tulee nyt, hei. Hävis. Sinne samaan, menee tonne oikein. Onko? Joo. Näinköhän mä puska vasemman puolen pomput. Se tuli just siihen puskan vähän niin kuin vasenta reunaa kohta. Onko täällä siirtosääntöä? Katsotaan. Pitäisikö soittaa Samulle? Lukeeko siellä mitä? Ei lue. Soitetaan Samulle ja kysytään.
Meillä on tärkeä kysymys. Hyvä, kun oltiin infossa. Hello. Moro Samu. Semmoinen kysymys, että onko siirtosääntö voimassa? On voimassa. Lyhyeksi leikatulla. 20 senttiä lyhyeksi leikatulla. Ai että mukava homma. Mulla nimittäin löytyi väylältä pallo, mutta Divotissa niin pääsee siirtämään sen. Joo, todellakin. Hieno homma. Kiitos. Moro. Yes. Joo, moi. Noista ei tiedä, onko noin etu- vai takalippuja vai mitä. No sehän se just onkin. Paljon siihen oli matkaa? 134 metriä. Ihan pieni takaa vasen tuuli. Mutta kyllä tää nyt pitäisi olla, kun ei tuu Keskelle 127 kellon mukaan. Eli se on takalippu. Aika takalippu, eli pitää tiputtaa ajoissa. Nämä on aika liukkaat greenit nyt. Vähän tommoista kainalomaista duffailua tällä hetkellä tää touhu, mutta Vähän. 116 metriä ja aika takana ja pieni myötäinen. Mä otan 50 vetken tähän. Greenille saa, niin on tosi tyytyväinen. Pitkä. be good. Pitkä. Ei. On. Oli kylkkäri. Valtterilla on siinä ja meitsi meni tohon pitkäksi kylkkärillä, niin katsotaan miten toi Valtteri tuolta lähestyy. Tätä zippaamista harjoiteltiin edellisen väylän. Vähän pitkäksi varmaan tulee rulli niin paljon. Joo. Ihan jees. Ei nyt ainakaan lyhyeksi. Meni tää varmaan 15 metriä pitkäksi lipusta, kuin 5 metriä tosta greenistä. Nyt saa kyllä olla aika sellaiset hennat. Oli hyvä. Oli hyvä chippi kyllä. Todella hyvä. Tässä ollaan varmaan aika suora. Ei kauan saatu nauttia muuten tuulettomasta kelistä. Nyt alkoi blosaa. Alkoi blosaa, joo. Ai vitsi. Poki pelillä jatkuu. Pokijuna. Molemmilla. Kyllä mä sanon. Kyllä tosta olisi pitänyt parsa laittaa jo sisään. Kyllä oli niin hyvät tontit meillä, että ei ne aina mene. Ei ne aina mene, golfi on sellattista. On se kyllä vähän, kun vetää tuollaisen Hitlerin tuohon ekalle väylälle ja tokalle sitten tuollaista metristä ohi paarin. Niin onhan kyllä aina, kyllä tiedätte, golfarit tietää, fiilis on aina korkealla sen jälkeen. No niin, mä lyön rautakuutosen. Oikein. Pidä. Okei, se on greeni oikeassa laidassa. Sä lähit rautakutoseen ja mä otan tuon rautaseiska. Mä arvasin, että tässä käy näin. Se lähti vasuriin. Joo, mulla on ollut paha ongelma ton huukikaan. Joo, se on ihan Taisi jäädä just ennen heinää. Jep. No niin, se on joku 30 metriä tohon ja tähän jäi ihan kivasti. Aika veemäinen kuitenkin toi matka. No, raffigolfi ja raffimeininki niin sanotusti. Ettei käy just näin. Se oli sen kasan pinnalla. Osuu tuplasti siihen. Mut siitä ei vissiin tuu nykyään Ei mitään. tuu mitään, mutta se oli jo tosiaan tommosesta. Mä lähtin tähän. Se oli tuolla se kasan päällä. Heinää siinä leikattua. No nythän tästä tuli mielenkiintoista. Ruoho. Nyt on hyvä. Vähän pahat pomput otti lefti. Joo, jäi varmaan 5 metriä. Yllättäen vasemmalle pomppimaan. Kyllä. Ei se mitään. Tämmöisissä puteissa on enemmän niin kuin, että saa sen peissin kohille. Stoppaa. Se oli vähän Lamborghini. Mä laitan tän bokin tästä sisään. Mähän sanoin. Nice bogi. Kiitos. Eli paari, niin sanotusti. Iso meidän tiimille. Kato. Hieno. Sehän meni sinne. Hieno. Vamonos. Iso. Hei. Let's Iso go. tupla-V. Hyvä päivä tulee tästä. Ensimmäinen paari. Kyllä se tästä lähtee, kato. Joo. Kyllä tästä. Mikähän linja menee läpi tuolta? Niin kuin tuolta? Puhki menee vetää suoraan. Jos sä vedät suoraan tästä, se on puhki. Okei. Eli mä voin yrittää suoraan, mutta se ei tuu suoraan, niin sit se on ladu. No se on puhki. Nyt taisi Samullakin mennä housut puhki. 2 pomppua näkyy. Näkyy useampi pomppu, se varmaan jäi sinne. Mikä se Antin pelikirja?
Kunhan mä saisin pallon peliin, niin se on aina. Mulla oli just toi vähän sama. Lähdetään isoin rota. Tuli. Vitsi, se on puhki. Ei oo. Kyllä se kestää tosta linjasta. Onko? 1, 2. Joo, näkyy pomput. Okei. Okay. Mä en nähnyt. Todella hyvä veto. Toivotan meille tsemppiä. Mä toivotan teille tsemppiä. Kiitos. Kiitos. Toi Tästä kyllä. on vielä 3 hunttia. Joo, mä vedän rauta 6. Katsotaan saanko mä sen ylös tuolta. Kato, se osuu palloonkin. Siitä on... Hei, 150 sisäpuolella ollaan. Let's go. Tästähän tää löytyy ihan rajalta. Mut pelissä niin eihän tässä mitään huolen häivää ole. Ihan siis täydellinen lyönti. Aivan täydellinen lyönti. Vaikka itse sanonkin. Oi, nätti. Tuli hyvä fiilis. Come on, let's go. Tästä tulee vähän parempi fiilis. Äskeisten tunailujen jälkeen. Ai että oli hyvä. Oli, come on, let's go. Sehän meni suoraan lippuun, koska Se meni näkyy tuo ihan. melkein forella. Sellainen ihan mini draw oli. Joo. Aika kermanen kyllä. Todella timanttinen. Sam G. Wagoni tuli näyttää meille miten lyödään. Joo, siis mä aina kun mä lähden golfkentällä, vaikka mä itse pelaisin, mulla on aina 1 maila ja pallo mukana. Niin on mullakin, mulla on 2 palloa. Niin mullakin on. Katoin, että aika läheltä meni maila tätä autoa. Mä meinasin sanoa sama. Joo. Rauta 7, 150 metriä. Miten se tonne lähti? Joo, sipeil. Hyvä duffi. Kyllä on nyt lyönti niin sekaisin, että ei voisi enempää olla. Mulla on varmaan vatsa sekaisin. Hyvän näköinen chippi. Stop. Oli tosi hyvä. Thank you, sir. Vamonos. Tää oli oikein hyvä tää veto. 30 metriä jäi. Vähän turha pitkä pöydiputti jäi. Tai chippihän tää on. Hyvä vauhti oli, mutta otti just tohon alamäkeen. Ei se breikkaa yhtään. Oliko se suora? No näköjään. Sano mitä se oli. No. Käänsikö se? Ei kääntänyt. Ei se kääntänyt yhtään. Ota se nyt. Miten se voi olla, että se käänti? Joo, se oli ihan sama lopputulos kun mä tein ton bogin. Niin. Tätä, että se kääntää Kato tuossa minkä lopussa. kokoinen jölli. Se olisi kovempaa pitänyt puttaa. Aika Mutta kun laittaa tommosen lirun, niin se tuossa 10 senttinen reikä ottaa oikein. Ei, näitä ei kukaan sano. Mun omaa kotikansio. Kato, lähti nytkin viettää oikein. Niin, Ihan kannasti. Se on muuten vedessä. mä en näe Oikealla. sitä. Mihin tuli alas? Näköpomput. Bunkkerin jälkeen. Mä en edes ota tuota tiit. Mä jätän nämä epäonnet tiit jätän aina. Mä ikinä otan niitä. Ei todellakaan hyvä, mutta varmaan väylällä. Väylällä matkaa jää. Nimittäin osuu just ja just taas lapaa. Tästä on veteen vielä yli 200, niin mä vedän tästä hybridiä ja pääsee peliin sit johonkin 80 tai jotain. Lähti aika laaken. No se jää just siihen 80. Tästä on greenille eteen 225 vielä. Hyvä spuuni, niin jos pelaat jotain, niin tuo vasemmallahan on tilaa. Niin eikö siellä ole tilaa? Niin Joo. oikein, mutta jos lyö noiden puiden yli 4 kun. Ei riitä. Paljon se käri. Mikä ei riitä? 4 ei riitä. Riittää, se kärri on varmaan 1,50 mitä tuossa pitää vetää vasemmalle yli. Vai? On enemmän. Onko? On enemmän. Paljon tonne veteen, mä lyön tonne väliin missä sun pallo on. Mä lyön rauta 9, onko se ok? Joo, tästä on tuohon niinku hyvä 95 paikalla 158. 9 jos sä vedät, niin mitä se lentää? 8 tai 7. 185 tai 90 niin loppuu ihan tuo kärjessä toi. Mä en tiedä, jätkät, mä en tykkää tästä nyt tällä hetkellä. Jätkät sanoo, että pitää lyödä välilyönti. Mä en tykkää. Ei me se on ihan täydellinen. Täydellinen välilyönti. Se oli rauta 8. 52 asteisella vetkellä nyt lyödään ja 102 lippuun. Ja jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin tämän mailan käri on 102, niin katsotaan onko. Hyvän näköinen veto.
Vähän pitkä. Se meni muuten yli, mutta onko tässä sitten myötä? Niin kuin mä sanoin, että 102 on käri, mutta oli nyt enemmän käri kyllä kuin 102. Pieni myötäinen. Mulla oli matka 7,7. Mä vedän 5,8 tästä. Miten se lähti noin paljon oikealle? Onko se greenille silti? Miten se toi menee? En mä tiedä, mihin se divotti lähes. Se meni eteenpäin. Breikkaako se noin paljon? Se oli kyllä ihan vitun paska putti. Valtteri hieroo, niin mä voin tästä puttaa. Joo. Mä laitan tää parsan tästä. Parsa pois kuleksimasta. Se on sama kuin äijä tekis birdin. On se hienoa. Ei kääntänyt. Noin, just se on noin. hyvä. Helvetti. Hei, silloin tulee hyvää, kun tarvii tullakin. Ihan keskellä väylää. On nätti. Hienoa, Antti. Kiitos. Keskellä väylää ollaan vissiin molemmat. Katsotaan vähän, ollaan 5 väylää pelattu, tää on 6. väylä. Meillä on tilanne, me ollaan ainakin sen mä tiedän, että me ollaan evenissä, mutta monesko me ollaan? Kärki on -4. Joo, kärki on -4 ja Elikkä me ollaan joku 20 jotain. 25. 25. Meidän tavoite on, että me voitetaan meidän frendi eli Topias ja sit kuka kaveri siellä oli. Ne on -2 tällä hetkellä, me ollaan evenissä. Kyllä, kyllä. Tekee. Kyllä me ne voitaa vai mitä? No kyllä me tästä parannetaan. Kyllä. Tehdään pari holaria ja paljon albatrossia. Niin, just näin, just näin. Joskus kun menet Ouluun, niin mehän Raksilla marketeilla käydään. Täytyy mennä oululaisille terveisiä. Joo. Antti on ollut amis-aikoina. On se vieläkin, kattokaa. Sillähän on lippis koko ajan silleen. Kyllä. No niin, 124 metriä rauta 9 ja laitetaan tuohon lippuun kiinni. On muuten aika hyvän näköinen. Lyhyt. Se oli lyhyt, mutta se oli vähän huono osuma. Oliko? Joo. Meikäläisellä 115 metriä ja kello näyttää joku 108 tuohon eteen, niin mä vedän 50 vetkellä, ettei se mene bunkkeriin puhki. Niin. No ei se mene bunkkeriin puhki, mutta menee se vasemmalta. Sielläkin on punu, mutta taisi mennä siitä yli. No niin, tää on varmaan 20 metriä. Eka ylämäki, sen jälkeen alamäki. Muista se näyttää vähän, että lippuun kohti lähtee, niin lähtee breikkaan vasemmalle tosta. Oi, nyt karkas. No ei ihan noin paljon pitänyt. On muuten kiva lähteä puttaamaan, kun tietää, että tää on aika minttisessä kunnossa tää kriini, niin pieni vasen, ei kun oikea vasen. Täällä on paljon leppäkerttuja. Niitä on muuten täällä, joo. Vitsi, jääkö vajaaksi? Älä jaksa oikein. Älä jätä birdia lyhyeksi. Älä ainakaan linjassa. Jatketaan Even Stevenille. Kyllä mä varmaan sain eteen tähän. Tää on HCP3 väylä. Sait sitä eteen? Kyllä mä luulen niin. Vai kyllä tää pitäisi muistaa kaikki mahdolliset ottaa huomioon. Pieni ylämäki. Pieni vastatuuli. En mä nyt ala mitään vastatuulta puteissa ottaa. Ei. Pläni vetää punua kohti ja siihen se fade mitä on tullut, fade mitä on tullut nyt tässä. Ihan hyvä fade. Metsä. Hyvä fade ja hyvä slice. Ja suoraan metsään. Ei se mitään, Antti kärrää ja laittaa keskelle latuun. Hieno lyönti. Kiitos. Taaksepäin. No niin, raffi meininki. Pitäisikö lyödä ton? Mä sanoisin, että vaan se mistä pääsee oikeesti. Vähän taaksepäin joutuu lyömään, mutta... Mä en saa tästä kato swingiin, niin mä lyön tonne tosta. Siitä sinne. Kunhan lyö läpi vaan. Se meni. Joo, Se on hyvä siellä on. bonus varmaan. Se on just näin, että se pitää näissä, kun lyö tällaisissa paikoissa, pitää vaan muistaa lyödä, ettei jää hissuttelee sitä lyöntiä. Itellä on käynyt se niin monta kertaa, mä oon näissä metsissä ollut, että jää sit hissuttelee sen lyönnin suhteen ja pelkää, että vetää liikaa. Joo, ei kyllä tossa olisi pitänyt lyödä vielä kovempaa, Jep. kun siinä oli toi bunu väli. No ei se menikö bunu? Meni. Ai vitsi.
Oi, olipa hyvä. Mene. Tästä on siis kellon mukaan 200 metriä greeni eteen. Ylämäki, tosi paha. Me tähtää noit koivuja kohti spoonilla, niin varmaan pelaa joku 2.20. Strategia. Voi vittu mä sano. Se joutuu kyllä vetää. Tästä kun 145 metriä lippuu varmaan keskelle greeniä ja noi puut on edes, niin mä lähden lyömään rautaseiskalla tuolta noiden puiden vasemmalta puolelta. No, Tuli pieni draw. Hyvä, että osui palloon. Onneksi se jäi tuohon peleen. Tuli läpi. Vitsi mä Maata sanon. pitkin. Suunta huono, mut mitta ihan hyvä. Aika kiva. Meneekö se tarpeeksi? Ei se mennyt. Sehän jäi vajaaksi. Se oli hyvä putti. Mä saan vähän kiinni jo tästä puttaamisesta. Jep. Koki. Oli siinä tommonen breikki. No, seikkailuvan kautta voittoa. Tupla. Joo, tiputtiin takas Even Steveniin. Se oli vähän surullinen väylä. Oli. Mutta ei se mitään. Rauta 4 ja yritetään löydä semmoista matalaa pientä roota tonne. No sinnehän lähti. Ei osunut ihan hirveän hyvin, mutta on se eteenpäin. Pitäisikö mulla lyödä spooni tonne? Mä otan puu 3 ja mä voin vähän lähteä tosta tonne vasemmalle. Ei ihan noin. No onneksi nousi korkealle. Mä luulen se on hyvä. Mä luulen se on ihan tosi hyvä. Onneksi nousi korkealle, niin se jää siihen. Feidillä tuulta vasten. Menee vähän vasemmalle. Vähän vasuriin meni. Mulla on 120 alamäkeä. Mä en usko, että tuuli ottaa hirveästi. 50 mä lähden tästä hyömään. Aika takana lippu. Nyt on minttinen. Mä veikkaan, että lyhyt mut greenillä. Hyvä veto. Raffy golf is not raffy golf. Vaikka äsken oli aika raffi meininki. Muistakaa korjaa nämä jäljet vai mitä, Valtteri? Se on just näin. On just näin. Valtteri tuli niinku tota linjaa johonkin tohon alas ja sinne. Pallo asuu tuolla aika syvällä. Meikäläinen on tossa noin. Ylämäki ja sitten on alamäki. Ihan mieletön sieltä. Menikö yli? Meni tohon raffiin. Pöydi putti aika pitkä, varmaan 10 metriä. No annoin mahdollisuuden, mutta vitsi, et jäi paha. Ei se breikannut kuule. Eikö se kääntänyt? Ei kääntänyt. Mä hyvä, että mä edes koski siihen palloon. Kääntänyt. Ei se breikannut. Mä yllätyin kyllä, miten ei breikkaa oikeesti. Tää pitäis käydä enemmän pelaa, niin tietäis, että nää tämmöset. 318 keskelle. Tekis mieli melkein lähteä tosta kuusta yli. On muuten nätti. Hetkonen. Hirveä slice. Itse mä menin just shot racerin eteen. Ja suoraan veteen, kun ei osu edes pallo. Ropataan tähän semi. Rauta 8, 144 näytti toi auto. Vähän oikealle. Alas. Menikö pitkäksi? Se voi olla, että se otti taas tosta semmosen flyerin. No niin, drive löytyi tästä tiukka linja. Ei tää ollut kuin 244 metrinen drive. Aika perus, vaikka luulin, että olisi ollut paljon pidempi. 62 metriä lipulle. Pitäis laittaa tuohon lähelle. Jätin sit vajaaksi.
Mut se ei varmaan Valtteri yllättänyt. Vajaa mies, vajaat lyönnit, vajaat jutut, kyllä te tiedätte. Aika hyvä. Melkein säkki. No ei se huono putti ollut. Se oli hyvä yritys, tosi hyvä yritys. Tärkeä paari. Hei, tärkeä paari. iso paari. Kyllä. Sä haluat jatkaa tuota tuplaa. Nyt kaikki katsojat laittaa silmät kiinni, koska mä en tykkää, että lyödään rautaa parnelosilla. Vitsi, saa oikeasti lyödä, mutta... Noniin. Mä en tiedä, kerroinko missään video, mutta jos pelaatte muuten tai pyöritte täällä Peuramaa golfissa, niin täällä saa tarvittaessa vaihdettua gripit. Ja viime kaudella niin tässä oli normigrippi tässä mun driverissa, niin mulla oli sitten tämmönen oversize grippi. En tiedä tarkentuuko tohon. Niin tää on vähän isompi kuin midsize, mutta tää ei ole kuitenkaan myöskään se jumbo. Niin mä oon tykännyt tosi paljon, että saa kunnolla kiinni ja sit lyötyy. Tuntuu, että semmonen normigrippi on liian pieni ja tuntuu, että kädet pyörii hirveästi enemmän. Ja jotkut sanoo, että on ongelmia, että jos on liian iso grippi, eikö se ollut silloin, että vetää huukkeja enemmän, Valtteri? Mä en kyllä tiedä. Mä muistaisin, että joku olisi sanonut mulle, että no joku asian tietävä voi sanoa, mutta mun mielestä muistaisin, joku sanoi mulle, että jos on liian iso grippi, että siitä tulisi helpommin huukkiin, mutta mulla ei kyllä ole tullut huukkeja kyllä, että kyllä mä oon tykännyt tästä gripistä. Miten sieltä tuli silti tollanen häntä? Mä ajattelin, että nyt tuli suora. Kato! Osakas pomppu. Osakas pomppu, vaikka en ole osakas, niin kävi hyvä tsäkä. Vamonos ja iigeli! Mikä meillä on tilanne? Siellä on osuuspa palloa -6. Me ollaan täällä jossain Huitsin Nevadassa. Me ollaan 23. -1. Hei, me ollaan pysytty aika samoissa sit, niin kuin se oli 2-5 silloin, kun katsottiin siinä alkukierroksesta. Meidän kaverit, niillä on -3. No ei niilläkään hirveästi ole. Heipä pari lyöntiä. Pari lyöntiä. Ne on tehnyt netto iikeli. Ah. 128 metriä ylämäki, pelaa varmaan sitä 3-5. Mä yritän vetää jalka, kun takajala rauta 8. Oho! Joku 50 metriä matkaa. Vähän pitkä. Yli. Tysähti siihen. Pitkä? Pitkä joo, 5 metriä. Mulla on pallo tuolla ja mä saankin tuohon. Siisti sivikki. Mennäänkö me juomaan jo Valtteri kaljaa? Mä laitan tän triplabogin tästä sisään. Voi tulla ottaa pari alkoholitot olutta. Näin. Kiitos kädi. Kiitos kaikille katsojille. Kameralle näe, mutta tossa on aika paljon katsojia. Tossakin on tossa kalliolla. Sori nyt, ettei mennyt toi iikeli, ei kun triplabogi sisään. Ensi kerralla sitten, hei. Ai. Se voi ehkä mennä. Hieno. Mä vedän tästä tämän bogin sisään, niin se on sama tulos. Sillä ei ollut enää mitään merkitystä. Anaconda, me ollaan -2 nyt. Hei. Me ollaan nyt -2. Let's go. Kiitos kaikki katsojat, kiitos. Nyt näkyy sinnekin puolelle se yleisömeri siellä. Joo, mun täytyy oikeasti editoida siihen. Rauta kutoinen, joku 160-170 väliin pitäisi saada matkaa. Mä otan omaa some. Mä otan tosta noin. Päivän paras rauta tulee nyt. Oli muuten hyvä. Oli muuten pikku fadella. Ja kato, kun on kermaset kädet. Ihan minturainen. Gäng. Rauta 5. Minkä sä löit? 6. Hyvä veto. Pikku fadetti. Oiks vähän kylkkäri? Kuulosti siltä. Kyllä se vähän, mutta toi oli kyllä niin paskalyönti, että... Väärä puoli. Hyvä oli. Yhtäkkiä. Ja 3 kori.
Noniin. On hyvä! On hyvä! Päivän paras lähestyminen kylkkärille. Mulla olikin näköjään vähän lyhyt. Mä ajattelin, että oli kriiniosuma, mutta ei saatu päivän toista kriiniosumaa, niin laitetaan tästä birdie chippi sisään. Mä löysin 2 palloa, mutta kumpi tänne ei oo mun? Ei laiteta. Antillakin jäi chippi vähän vajaaksi, mutta nyt on hyvän näköinen. Ai! Ai jumakauta. Give it to me, baby. Aha, aha, give it Voit to sä me, nuolla tätä baby. palloa? Aha, ukostesko, sika. Tiesköhän katsojat, että likainen pallo vaikuttaa? Onko Sam G-Wagonin pallo täällä? Näet? Mun ei tarvinnut kuin 1 katse ottaa tänne ja mä löysin. Tarkkasilmäinen. Jätket nyt uppoo pöödi. Laita. Antti veti vähän patukkaa äsken. Niin. Laita. Jättääkö Ei taas laita, vajaaksi? jättää vajaaksi. Mikä Jättää on vajaa? taas lypsää. On se lypsy. Kauhea lypsy. On ollut tuolla maitotilalla niin paljon. Se on veris. No hei, hyvä pari. Se on veris se lypsäminen. Pari. Ja sehän asuu siellä. Kiitos kaikille katsojille. Kiitos sinne myös yleisölle. Kiitos paljon. Oikein hyvää kesää kaikille. Mikä oli? No. Nyt oli kyllä sellainen. Ei se kääntyy oikealle. Olipa huono. Hyvä mittaus ollut. Tervetuloa Helsinkiin, itä ja länsi, vaikka oli just väärinpäin, mutta ei se mitään. Rauta Seppo ja nyt tehdään elämäni ensimmäisen hole in one ja sekin tehdään vielä kylkkärillä. Oikeesti kauan tuo pallo lensi? Se oli varmaan joku 2 tuntia ilmassa. Yhtäkkiä ollaankin torniogolfissa. Stop. Joo, yritys oli, mutta älä bunumme. Meinas mennä säkkiin. Oijaa! Oli muuten aika suunnitelmallisen mukainen. Kato kun mä laitan tän baarin täältä ulkopuolelta sisään. Se on muuten kova. Se olisi oikealla vauhdilla, se olisi mennyt. Se olisi meillä oikealla linjalla, niin se olisi myös mennyt. Tuu vaan. Ai, että oli lähellä. Pitää plurrata se. Oho, kato. Plurrata se ääni. Tupla paari. Nyt olisi tärkeä putti. Vamos! Come on, Eageli! Tässä on lähilippuukisa. Montas kameraa meillä on? 1, 2, 3, 4 kameraa. Tää on 5, tää mun kännykkä. Olipa hyvä lyönti. Mihin menee? Oikealle. Ei mistä jätkät tulee. Mihin? Siis menikö paljon oikein? No niin, tästä eksyttiinkin aika lailla paljon oikealle. Mun melkein voisi sanoa pin high. Tästä on vielä 50 metriä tonne. Mä en tiedä, onko mulla ihan oikea maila, mutta metke 5-8 tonne. Joo. Valtterikin pallo löytyy tästä vähän lähempää. Mä olin tuolla. Tästä näin. Ai vitsi. Ja bunu. Tuu vähän. Vähän vajaa. Jäi vielä semmonen 4 metrinen. Älä nyt rulli! Aika samanlaiset tuplat. Joo. Siitä tuli +2 tai +1 varmaan tuli, joo. +1 tuli joo, kun mä saan tohon eteen. Niin. No mä sain varmaan kanssa, en tiedä. No kyllä mä sanoin, että oli vähän liian hardcore, kun oli laitettu tuohon taakse toi keltaisten boksi. Niin. Eiks niin? Ainakin mun mielestä oli vähän liian vaikea. Et jos miettii, että On se tosi vaikea. 190 metriä par 3, niin on se nyt aika hemmetin vaikea, kun tuolla vanhalla peuralla
lyhyempi par 4. On se vaikea, mutta se on toisaalta mukava, että on vähän vaihtelevuutta silleen, että siinä on haastettakin sitten, mutta tuossa on tosi paljon haastetta. No on se mun mielestä vähän liian vaikea, niin kun pelataan kuitenkin keltaisilta eikä valkoisilta. Niin. Oi vitsi, se on vedes. Jep. Tää on säälittävää tällä hetkellä tää homma. Taisi kyllä scramblena paljon kivempaa. Ei vituttais yhtään niin paljon. Onneksi ei taittunut yhtään. Se oli rautavitonen ja... Aikamoista peliä kyllä. No niistä 2.7 tuo koivun takana on lippu. Pelaa varmaan kun sitä 3.5, kun mulla ei tossa louppilaskuri oo tossa. Eikä mä tiedä saaks kisoissa edes käyttää. Rauta 9. Joo, pitää vetää varapallo. Eikö se aukea jonkun verran, mutta en tiedä noin paljon. Ei se oo helppo. Voin kertoa. Se on siellä sunkaan vierekkäin. Onko? Ei mene tarpeeksi pitkälle. Oi voi, oi voi. Voi voi. Mene. Mene nyt. Hyvä putti oli. Ai että on hyvän näköinen. Olipa hyvä. Mikähän pitää katsoa tulos nyt, missä tuloksessa me nyt ollaan. -2. No ei. No tommonenhan se piti olla. No, se oli liian pitkä tohon linjaan ehkä. No, se on hyvä. Kato, yksi hyvä lyönti tällekin kierrokselle. Nyt mä menin sun tracerin päälle, mutta... Tilanne on siis se, että meidän kaverit on -5 ja me ollaan nyt -2. 3 lyöntiä pitäisi ottaa kiinni ja mä sanoin, että sieltä tulee ainakin 1 miikka vielä lisää. Antti kysyi, että jäikö mulla tähän tää, mutta jäi kun mä löin 6. Tästä on nyt se 105. Valtteri laittoi sieltä aika kermase, kävi tossa ihan lähelle, etsiä palloa tossa metsästä samalla, niin aika pirkkumestat on. Tällä ei oo käytännössä mitään merkitystä täällä mun lyönnillä. No, ei oo mitään merkitystä. No niin, ja lyödään näitä merkityksettömiä lyöntejä tästä. Onhan tää nyt harjoitusta, mutta... Mä laitetaan tuplabokin sisään. Laitapa. Kato. Tää kai on semmonen pelimuoto, mistä Kato, ei tripla. voi jättää korttia. Noin. 8, tuplapaari. Hehe. Hieno pirkku. Siis se oli tärkeä. Vamonos. Virtelö! Jos mä tällä paskapallolla teen holarin, niin se on niinku ihan sit perinteitä. Ja sänkki. Löitkö P? Mä löin sänki. No sille ei pääse kyllä näihin kirjoihin. Ei pääse edes mittaamaan. Jää siihen. Heitä merkki nopea. Ei vaan. Anttihan sanoi, Ei se paska ollut. aikoo lyödä. Jääkö vajaaksi? No ei jäänyt. Ei se ainakaan vajaaksi jäänyt. Kato mun hienoin putti tänään. Ei vitsi! Ei se paljon paskaa puhu, mutta ihan vähän. No Antti, se on olisi ihan ollut... sama, laitat sä nyt ton sisään vai et? Se olisi Antti ollut tosi iso putti. Se olisi ollut. No niin mestari, laitahan meille se iigeli siitä säkkiin. Niin...
Älä jaksa. Se vittu. Älä oikeesti jaksa. Mutta ei sillä ollut kuulemma väliä, sähän sanoit. Meillä on nyt Antinkaa pysin raivikisa tässä 2 kesken. Joo. Panoksena maine ja kunnia ja tonni käässiä. Joo. Mä otan paremman pallon. Tarviiks olla väylällä? Pitää. Sulle ei selkeästi oo. Par! Pare! Par! Se oli pitkällä ja vasemmalla. Se oli oikeesti lähellä sitä äijää. Se ei meinannut mitään tehdä. Se ei aluksi luullut, tai uskonut, että se sinne asti tulee. Valt, sulla oli hyvä dive, 269. Tää oli oikeesti hyvä veto, mutta mä vaan suuntasin sen väärin. En mä uskonut, että siitä suora tulee. Mene. Älä mene toiseen. 2 bunu. Joo, 2 bunu. Laitoin vähän paremmas, 286 laitoin. Tää on tässä näin. 286 ja 100 metriä vasemmalle myös. 100 metriä vasemmalle. Mieti, kun tää olisi ollut suora. Se olisi ollut kyllä greenillä. Varmaan ihan sika pitkä. Se oli greenillä. Greenillä. Oho. No niin, Valtteri on siinä, meitsi on tossa noin. Hemmetin hyvä. Oli kyllä. Hemmetin hyvä. Ei ne ole montaa pirkkuu päässyt tänään puttaan, mutta taas pääsee. Oikeesti jättää linjassa vittu vajaaksi. Parsa, saatiin -1 siitä. No niin, jätetäänpä lyhyeksi sekin. Me ollaan jätetty vajaaksi tänään näitä putteja. Tilannekatsaus, ollaan -4 tuloksessa. Meillä on 1 väylä jäljellä. Johtaja on -9. Sitten meidän kaverit on -5. Eli me ollaan 1 väylä jäljessä. Paitsi että me ei nähdä niiden loppuväyliä. Tuossa on peitetty noin. No mitä helkkarit? Vauhti korjaa virheet, hei. Vähän oikealle lähti. Tää näkyy yritys. Näyttäisikö se koko... Vesi. Voi olla puhki. Se ei kai. Just jäi sinne raffi. Ei vittu, se ei lähtenyt tuolta mihinkään. Oi voi. Tällä ei ole mitään merkitystä. 4. lyönti. Tekis mieli laittaa mailat myyntiin. Ja pitkäksi niin perkeleesti. Mä vedän hanskalla. Ihan kiusalla ja mä puttaa hanska kädessä. Jengi voi sinne kommentoida, että mikä ei tää on. Vitsi, kun enää helpotkaan mene sisään. En mä laita triplabokia. Mä teen tuplapaarin tähän. Putteja aika paljon. Kiitos. Kiitos. Aikamoista rämpimistä. se oli kyllä siitä loppupelissä. Joku voisi sanoa, että hävettää, mutta ei mennyt mitään semmoista. Me pitämässä hauskaa. Ei, joo. Mut mailat mä laitan myyntiin, että käykää kattoo torista. Mähän myin jo puolet mun mailoista tossa matkalla. No okei, no se on ihan oikein. Mut hei, kiva, että katsot videon loppuun ja pistä tilausta, jos haluat tilaa ja katsoa videoita ja paina tykkäystä. Voit kommentoida jotain, että kuinka huonoja me ollaan ja kaikkea tällaista näin kiva. Mut hei, hyvää golfkesää kaikille. Kysytään eteenpäin vai mitä? Se on just näin. Se on just näin. Moro!